tämmönen 98 vuoden Hymerin 554. Muutamia yksityiskohtia, mitä mä siihen heti huomasin, että mitä mä haluan parantaa tässä projektissa, on se, että truvan ilman kierto tuonne taakse on paljon, paljon, paljon parempi, jos siihen laitetaan tänne matala ritillä tänne tai podataan sitten reijät, mihin laitetaan semmoiset muoviset rinkulat ympärille niihin reikiin. Ja saadaan tuonne truman taakse silloin ilmaa. Ja sama täällä sitten, että tehdään johonkin semmoinen alumiiniritillä, mihin saadaan sitten kaapista pois ilma. Täällähän on vanhaa, mistä on laittanut vahtamuovilla, ettei ovet kolise tota niin paljon tuohon. No, se aika äänetty. Hymerissä on hullun hauska tää vessan suunnittelu. Kaikissa vaunuissa tai muissa melkein yleensä aina on vessan ovi ylhäältä auki. Eli sitten kerkee ilma vaihtumaan siellä vähän se. Hymerissähän se on taas sitten tehty silleen, että sinne on laitettu vielä vähän vaahtomuovia, ettei varmasti ilma kierrä vessassa ollenkaan. Ja tämähän oli tullut pintahomeeseen. Oho. Eli täällä on tämmöistä mustaa täplää, mikä nyt lähti pyyhkimänä vielä irti, mutta... Mutta aika hullu, että tuo ovi on muutenkin noin matala, että se menee 10-15 senttiä vielä tuon kynnyksen ylikin tonne alaspäin, että siihen tulee sitten alas ja ylös molempiin tommonen ilmanvaihtoritillä, tommonen alumiininen. Tuollahan on sitten tuo Hymerin lisäpatja ja vessa nyt on muutenkin vähän turhan tilava suihkukokonaisuus, mutta tekniikalta on ok. Plussa akkukenkä on vähän löysä, siellä on pulttipyöri ympyrää jo nykyään, mutta se on vähän hankala vaihtaa, kun se on fiksattu ne piuhat siihen kiinni. Tämä on vähän ehkä ongelmallinen tämä, että tässä ei mahu kunnolla nukkumaan aikuinen, mutta ehkä hulluimmat suunnitelmat oli se, että olisi purkanut tästä tämän kaapin pois silleen, että mutta kun täältä tulee tämä. No en tiedä, mistä noin, mitä kautta noin putket tulee, jos ne tulee tuolta yläreunaa pitkin, niin silloinhan se ei olisi mikään ongelma, mutta saa nyt olla näin sitten, kanskin toistaiseksi. Katsotaan, mitä siihen keksitään. Eli pöytäryhmähän tulee olemaan pöytäryhmänä. Tähän mä teen kapeamman pöytälevyn ihan tuommoisesta liimapuulevystä tai jostakin siististä sopivan edullisesta puumateriaalista teen tämmöisen. Tää on jotain pahvia tää pöytä. Tämähän ei paina mitään ja tää on aika useissa 90-luvun ja 2000-luvun vehkeissä ja uudemmissakin on näitä pöytälevyissä reikiä. Että ennen se oli puuta ja nykyään se on tämmöistä pahvia, niin mitä voi olettaa, että matkaluotossa tapahtuu tai vaunussa tapahtuu, kun tavaraa tipahtaa tai jotain vastaavaa, niin se menee tuosta levystä läpi. Ensin oli ajatuksena se, että ehkä vaan kittaisi noin ja vetäisi DC-fixin päälle, mutta tää on tämmöistä röpöpintasta. Ja tästäkin huomaa, että tää on tästä kaponeen ja sitten se levenee tonne taaksepäin. Joten tässä ei ole mitään järkeä pitää näin isoa pöytää, jos tässä istutaan aina vastakkain. Ja sitten koira istuu todennäköisesti jossakin tuolla ikkunapaikalla tai sitten istuu tässä ja silloin pitää itse änkeä tonne ikkunapaikalle. Ja se on yllättävän ahasto ikkunapaikka. Eli tämmöisiä tuuletusaukkoja tulee. Tässähän on tää muovinen, tää on rikki jo. Ja siihen tilasin jo parikymmentä senttisen, mutta tää on tämmönen demonstraatiopala, mikä mulla on tilattu. AliExpressistä saa eurolla näitä, eurosta 2 euroa eri kokoisia, niin ei paljon kannata mihinkään puuiloon tai muualle mennä. Kyllä, tuen Kiinan krääsäkauppoja, koska en mä rupea tämmöisestä alumiinilevystä tai palasesta maksamaan. Ja eikä tämmöisiä ihan hirveästi löydy halvalla muualtakaan. Tämmöisiä yksinkertaisia, missä ei ole mitään erikoista muuta kuin tämmöiset pienet mihin voi laittaa vähän liimaa ja tuu tästä tansin reikää sitten. Niin tämmöisiä tulee sitten, niin päivitty ehkä vähän freshimmäksi samalla. Eli tässä on tämmöinen sama juttu, eli täällä on reikä tässä kohtaa. Ja sitten siellä on vähän jotakin vanhan omistajan
kokkailua ja tuotakin tuolla. Ja sit täällä on koko levy halki. Joten tähän tehdään myöskin uudet tämmöiset tasot tähän, tai levyt tehdään puusta. Ja sitten maalataan samalla värillä kuin pöytä. Ja sitten sisäpuolelle laitetaan semmoinen lämpöeriste. Alumiininen, onko se lasikuitumis- ja alumiinipinta. Ja sitä, mitä käytettiin hoppissa esimerkiksi tuolla Trumatikin pakoputken ympärillä kaapin sisällä, niin leikataan siitä semmoinen varmaan koko levyn kokoinen arkki sitten, tai pala, ja sitten liimataan sen tuonne sisäpuolelle, tai viimeistään vähintään äsken tuossa polttimoiden kohdalla, tai jotenkin sille. Katsotaan nyt, miten se laitetaan. Sitten meillä on nämä lisäpalikat täällä, eli täältä tulee tämmöiset, kun jos haluaisi pöytäryhmän käyttää sänkynä, niin täältä tulee tämmöiset. On ihan tehty reijät ja vaan ruuvattu tuonne sisäpuolelle tämmöinen iso lisäpalikka. Ja sitten patja olikin tuolla sohvalla, tai patja olikin tuolla sitten tuolla vessassa toistaiseksi säilössä. Tai viedä kellariin tai autotalliin, niin se sitten kun mä puran nää pois. Ja tänne tehdään puusta sitten tämmöinen vastaava tuki tänne. Ja varmaan jätetään, no ei voi oikeastaan jättää, mutta keksitään jotkut muoviset tulpat tai jotkut tuohon reikiin sitten ja annetaan sen olla sitten silleen. Ja tämähän on tilava tämä penkin alunen myös tässä toisessa penkissä. Tämä on ehkä vähän hankala miettiä tämmöistä käyttötarkoitusta tälle. Oma ajatus oli sitä, että joskus voisi, jos jaksas, tai no mä jaksan kyllä, mutta jos viittis, niin voisi porata tähän reijän ja tehdä tuohon laatikon tai syvennyksen, missä olisi sitten jotain tavaraa, mitä saa nopeasti käsiksi niin sanotusti. Tai sitten voisi tehdä ihan vetolaatikoston tähän. Eli tekisi semmoisen vetolaatikosta, mikä on puoleen väliin tonne menisi. Ja sitten tähän voisi tehdä vanerikannen tähän siihen kohtaan. Ja sitten takaseinän. Mutta sitten taas toisaalta, jos tekee semmoisen, niin sitten se on helpompi vaan tehdä tähän reikä ja laittaa reikänauha tuohon ja jättää siihen pienen lipareen, ettei tavarat leviä tänne suuntaan. Nämä on vähän tämmöisiä nämä penkin alusat, että mitäs näihin nyt sitten keksii. Eli 1,9-litrainen turbodieseli, 98 vuoden tekniikalla tuotu 2005 vuonna Saksasta. Ja huoltokirja oli käyttöohjekirjan viimeisellä sivulla, mallia lyijykynä ja kuulakärkikynää vähän siellä, että 101 000 ajettuna oli vaihdettu vaihelaatikkoa ja 138 000 kilometriä oli ajettu, niin oli vaihdettu jakohihna. Ja jakohihnan tarra oli laitettu tuonne mittaristoon ja sitten otin sen irti ja koitin katsoa sieltä, että tihrustaa näitä päivämääriä, niin se näyttäisi olevan 2013, eli 11 vuotta sitten. Mutta 20 000 kilometriä sitten, eli ei ihan hirveästi ajettu ole. Ja mitä me katsottiin katsastushistoriasta, niin täällä on ajettu tämmösiä viimeisen olikaa 3 vuoden aikana ajettu semmonen, että vuodessa on ajettu 200 kilometriä tai 50 kilometriä. Eli todennäköisesti auto on seissyt aika pitkään jossakin, jos otan likainen sisältä ja kaikkea muuta. Ja mutta tekniikaltaan menee ensi viikon perjantaina, menee jakohinnan vaihtoon ja sen jälkeen mä tilaisin tähän jo uudet kaikki huoltotavarat, että mä huolen sitten tästä jäähdytinesteet vaihdetaan kokonaan ja huudellaan tuo järjestelmä. Jarrunesteet katsotaan kanssa, että varmaan vaihdetaan. Ja sitten tai äsken nyt tavoitteena on se, että siihen vaihdettaisiin dotti 5.1. Ja sitten hydrauliohjaus, eli ohjaustehostimeöljyt vaihdetaan. Moottoriöljyt ja suodatin vaihdetaan. Ilmaputsari vaihdetaan. Ja tulikohan sieltä polttoainesuodatinkin vielä. Ja sitten toi raitisilmasuodatin. Tässä mallissahan ei ole raitisilmasuodatinta, mutta äsken YouTube-videon perusteella se raitisilmasuodatin, missä lukee, että se käy vain autoihin, jossa on ilmastointi, niin se menee tuonne kulmaan ihan suoraan. Siellä saattaa jopa olla teine sille. Eli jos ei semmoista ole, niin sitten sen voi sinne laittaa, jolla, no se maksoi 2 €, että Aeromotorsilta saa halvalla noin huolto-osat, ettei ihan hirveästi nyt jaksanut sitten
murehtia siitä, että otanko semmoisen suodattimen vai ei. Mutta tekniikka huolettaan kyllä. Ja sitten tuossa esimerkiksi on toi hydraalinen tai neste, toi ajovalojen korkeuden säätö. Ja sieltähän toi repsikan puoli rikki, niin siihen varmaan tilataan suoraan tuommoinen sähköinen konversiokitti. Eli päästään eroon tuosta iänikuisesta ongelmasta, että toi ajovaloiden korkeuden säätö ei toimi. Muutenhan tää oli alustaltaan hyvä, tekniikaltaan, no toi nyt oli vähän aika jännä, että myyjä liikkeellä, just onneksi sitten käytiin Alajoelta ja Kosikanalta hakemasta ja niin, vaihdettiin vaunu tähän, niin toi hupiakko oli rikki, mutta ne hyvitti sitten siitä 100 €, ja siihen nyt ajatuksena olisikin käyn kokeilemassa, kun saan tuohon Suomen Akuille tuon 100 amperituntisen tapin AGM-akun, missä on nämä kierrenavat niin sanotusti, niin sen pitäisi mahtua tuonne penkin alle. Ja elektroblokki, eli EPL, mikä on tuolla iso sähköblokki, tuommoinen systeemi tuolla kuskipenkin alla, niin todennäköisesti poistetaan. Ja sinne tulee sitten erikseen sulakerasia, eli kaikille näille 12 voltin järjestelmille, mitä täällä on, nehän tulee tuolta elektroblokiltakin tällä hetkellä sulakkeiden takaa, nämä valot ja kaikki. Eli näissä valoissa kaikissa on kytkimet täällä, eli ei ole mitään semmoista, mitä hoppissa on se käyttöpaneeli. Ja sitten sinne tulee sulakerasia, Victronin maasähkölaturi tai akkulaturi, mikä pistetään maasähköön siis. Ja sitten tulee todennäköisesti, no Victronin aurinkolatauspaneeli tulee, tai aurinkolataussäädin tulee tuohon oven viereen. Mutta myös tuohon todennäköisesti ovelle tulee sitten pääkytkin, ihan kierrättävä pääkytkin. Ja sitten sinne tulee myös akkujen yhdistäjä tai tämmöinen. Siihen rakennetaan järjestelmä, millä pystytään lataamaan hupiakusta auton akkua ja auton akusta hupiakkua tarvittaessa molemmin puolin. EPL:ssä on huono puoli se, että se on niin kuin, no siinä on kaikki sisällä. Tuohon ehkä voisi myös mahdollisesti kytkeä myös aurinkosähkön, eli aurinkopaneelin tuohon EPL:ään. Mulla ei ole sitä tietoa tuosta EPL:stä, että tukeeko se edes AGM-akkua. Siitä on toisenlainen versio olemassa tuosta EPL:stä, missä äsken on valintakytkin, että geeli- tai lyijyhappoakku. Tuossa ei valintakytkintä ole, joten en tiedä, että mihin akkutyyppeihin tuo soveltuu. Eli täältä sitten samalla häviää myös tämä Hymerin hieno käyttöpaneeli, mikä on kyllä... Täällä on siis niin kuin asunto-osan akun päälle ja pois kytkin. Eli tässä on päävirtakytkin, mikä on aika hullu en tiedä, no... Siinä vissiin palaa silloin aina valo. Se on sitten kiva yöllä sitten koittaa nukkua, kun palaa tuommoinen kirkas ledit. Mutta päästään tämmöisestä paneelista ja tämmöisestä volttimittarista pois. Ja tankkihan tässä nyt on tuommoinen hieno mittari. Se nyt on aika mun mielestä turha. Sen pystyy laskemaan päässäkin, että paljonko siellä on vettä. Sitten noista lisäosista, tuommoisista. Tästähän purettiin toi pyörätelinen takaa ja pois. Ja sitten nyt mä laitoin myyntiin tämän lisäpatja härpäkkeen, niin sinnehän taas sitten joku kommentoi, että ei sitä kannata myydä, että kannattaa viedä kellariin nämä osat, ja sitten, kun ei sitä ole mitään jälleenmyyntiarvoa, eikä sitä, tai siis auton jälleenmyyntiarvo pysyy sitten parempana, kun jos tarvii, niin sitten kun myy, niin sitä voi laittaa kaikki takaisin, ja sitten ettei sitä voi käyttää missään muussa autossa tai vaunuissa tai missään. No, tämähän on ihan metallirunko, mikä laitetaan vaan jonkun levyn toiselle puolelle kiinni ja sitten siihen tehdään reijät näille metalleille, että kyllähän sen pystyy soveltamaan ihan mihin vaan. Sitten jos mietitään sitä, että me rakennetaan tällä hetkellä tätä autoa kuitenkin mun ja faijan käyttöön, eli isän käyttöön, niin en mä äsken on tätä niin kuin rakennetaan kovalla kädellä. Niin en mä äsken näe sitä, että me lähdetään sitä myymään kovin helposti. Ja se, että voisihan se kaikki kantaa kellariin ja sitten säilyä siellä ja sitten taas, jos joskus myisi taas, rakentaisi kaikki uudestaan takaisin ja sitten mikä se hinta on. Kuitenkin puhutaan 98 vuoden Ducatosta, missä on Hymerin koppa, niin jos nyt sanotaan näin, että me vaikka 5 vuotta tässä eletään, tai matkustetaan, reissataan täällä puskaparkeissa pääsääntöisesti, niin mikähän tämän jälleenmyyntiarvo siinä 5 vuoden päästä enää on? Jos niin kuin ollaan ihan niin kuin mietitään ihan faktana, että
nyt jo niin kuin 26 vuotta vanha auto, niin sitten se olisi niin kuin 31 vuotta vanha auto. Niin kannattaako tuommoisia isoja palikoita säilyä missään? Mun mielestä ei. Samahan se on, sä voit säilyä vaikka jos sä haluat, niin sä voit säilyä vaikka kaiken ostamas pahvilaatikot kellarissa, jos sä joskus myyt ne. Sä saat kuitenkin aina sen ihan saman hinnan melkein takaisin, oli sulla pahvilaatikkoa tai ei. Se on niinku se lähettäminen ehkä on helpompaa, mutta käytetty tavara on aina käytettyä tavaraa ja autot kuluu kuskin käytössä. Tähänkin tulee sitten kuskin kilometrejä paljon lisää ja tässä ei esimerkiksi huoltokirjaa ole, vaikka huoltokirja piti olla alun perin. Ja nyt tähän kuskin tehdään sitten kaikki huollot ja ne merkataan kaikki tarkalleen ylös ja säilytetään kaikki kuitit noista, mitä käydään huolattaa noi jakohinnat ja muut. Ja mitä itse tehdään sitten, niin säilytetään kuitenkin kaikki päivämäärät, kilometrit, kuitit, tämmöiset ylös, niin sitten koko ajan pysytään kärryillä, että mitä on missäkin vaiheessa tehty. Ja tämmöisessä niin kuin, sitten oli ehkä semmoinen yksi asia, mitä mä mietin pitkään, että se on aika hullua esimerkiksi se, että no tästä voi olla aika montaa mieltä, tästä asiasta ehkä voidaan vääntää niin kuin kättä, jos haluaa. Mutta se, että mä mietin esimerkiksi tässä kohdalla meillä autossa, niin onko meillä mitään järkeä säilyttää tuota alkuperäistä harmaavesisäiliötä. Näissähän on siis se ongelma, että näissä ei ole minkäänlaisia hajulukkoja harmaavesisäiliössä. Eli täällä on aina tämmöinen kiva 80 astetta, varsinkin jos verhot on ylhäällä, niin täällä ei ensinnäkään tässä hymerin kopassa ei ole yhtään missään korvausilmaventtiileitä. Eli kun lattialla yleensä vaunuissa tai muissa esimerkiksi on aina jonkunlainen töttörö, mikä tulee läpi ja vähän lattiarajan yläpuolelle, niin siellä on hyttysverkko tai ötökkäverkko sisällä tai päällä, niin tässä ei ole mitään, yhtään semmoista. Myöskin vaunuissa yleensä on yksi vähintään katolla joku tuuletusräppänä, mitä ei saa suljettua, ellei sitä teippaa umpeen. Mutta tässä ei ole mitään. Joten tämä on aika kuuma sisällä ja sitten kun tulee hajulukkoja, niin tuo harmaa vesisäiliö pitää tosi koko ajan niin kuin puhtaana. No monihan miettii nyt sitten, että no sittenhän menee kaikki paskavedet, hän valuu sitten tonne maahan. Mutta kun nyt puhutaan kahdesta miehestä ja yhdestä koirasta, mikä reissaa parhaillaan tässä. Meillähän ei tarvittaisi periaatteessa kuin yksi lavuaari edes, koska me pestään vaan siinä kädet tyyliin. Ja no, me ei nyt käsien pesussa käytetä yleensä mitään saippua, mutta jos nyt puhutaan vaikka, että sä kävisit tuolla suihkussa. Meillä on käytössä kaikki biohajoavat suihkusampoot ja mies nyt voi nopeasti käydä suihkussa silleen, että pesee kainalot ja intiimialueet, niin se riittää melkein reissussa. Nyt voi sitten käydä vaikka kunnolla jossakin purossa tai muussa sitten huuhtelemassa tai peseytymässä jossakin saunassa sitten, että ei se nyt meillä niin kuin vaunuissakaan ei ollut koskaan sinne putken alle tulevaa harmaa vesisäiliötä. No jokuhan miettii sitten, että no mitä sitä astian tiskaaminen. No astioiden tiskaaminen on, en mä tiedä, Lapissa sitä tiskattiin tai huuhdeltiin vaan jossakin purossa kahvipannua ja muuta, mutta ei sitä ihan hirveästi tuu tiskiä, kun tekee sen kaiken fiksusti. Jos nyt sanotaan vaikka, että paistetaan joku marinaadipihvit ja vedettäisiin jotain soossia kunnolla lautaselle ja kaikkea muuta vastaavaa, niin sehän voit ihan helposti vaan talouspaperilla pyyhkiä sen lautasen ja sitten tarvittaessa vähän huuhtaista sitä vaan vedellä. Tai laittaa vaikka tipan, tosi pienen tipan biohajoavaa astiapesuainetta. Niin se on vähän hullu, että tuolla on tuommoinen iso säiliö myöskin taka-akselin takapuolella, mitä sitten pitää roudata vesiä mukana koko ajan. Siihen voisi laittaa mun mielestä vaan, sinne tekisi vaan suoran putken, missä on sitten vaikka sulkuhana, ja siihen laittaisi sitten vaan tarvittaessa vaikka joku, no jos ei muuta keksi, niin vaikka sitten joku 10 litran astia siihen alle, tai 5 litran astia, joku vaikka on jäähdytynneste säiliö, tämmöinen purkki iso, tai sitten tullesipesuneste säiliö, tai vaikka joku 10 litran tuommoinen kanisteri sinne alle,
mihin sitten saa tarvittaessa sitten, jos nyt on semmoinen paikka, että siellä ei nurmikenttää tai hiekkaa ole, mihin se imeytyy, niin sitten sen saa sinne talteen. Se on ollut myös semmoinen, ja sitten toinen asia oli semmoinen, että toi 100 litran vesisäiliö on aika julmetun kokoinen tässä yhdelle ihmiselle tai kahdelle ihmisellekin. Meillähän on kuskin niin kuin juomavesi erikseen sitten niin kuin vielä tuommoisessa hanallisessa kanisterissa, että mitä sitten voi täyttää. Mutta ton 100 litran kanisterin tai tankin täyttäminen ja sen puhtaana pito on aika työmaa, että sinne ei kannata jättää vesiä seisomaan. No jokuhan taas miettii sitten, että no sitten se ei riitä sitten suihkulle. No joo, Suomesta saa vettä aika monesta paikasta kuitenkin. Kaikista kaupoistakin nykyään rupeaa melkein löytyä jonkunlainen hana tai jostakin saisikin viimeistään pyytämällä. Saat aina jonkun vähintään 10 litraa vettä kanisteriin. Jos on vaan valmis siihen, että sulla on vaan joku vaikka 10 litran kanisteri, sä pyydät nätisti, että hei saisiko tänne täyteen vettä. Niin se kyllä onnistuu aika monessa paikassa. Sitten pitää olla vaan suppilo ja sitten kaataa se tonne tankkiin. Mutta ehkä vähän tekisi mieli olla semmoinen puolet pienempi tankki tuossa, koska sitten 50 litraa riittäisi ihan hyvin, koska paunussa esimerkiksi 30 litraa oli se tankin koko, niin se riitti semmoiset 4-5 päivää. Ja siinä oli sitten myöskin koiran juomavesi mukana, että 50 litraa riittäisi varmaan ihan hyvin. Varsinkin jos sitä säännöstelisi yhtään, mutta kun silloin kai me tiedettiin, että meillä on 30 litran kiinteä vesitankki, niin ei sitä säännöstelty oikeastaan ollenkaan. Sitä vaan loroteltiin menemään, että kyllä sillä niin kuin 50 litrallakin pärjäisi helposti. Mutta se on vähän semmoinen asia taas sitten, että kun se on rekisteriotteessa erityisehdossa, että onko se nyt penkkeen istuinten alla 100 litran kiinteä vesisäiliötä jotain vastaavaa, niin vaatiiko se sitten muutoskatsastuksessa, niin laittaisi 50 litrasen säiliön.